Vuosikymmeniä kovia otteita, tainyrkkeilyä, potkunyrkkeilyä, muukalaislegioonaa, katutappeluita, kapakkatappeluita, vertasärkyä, pääkipua, näköharhoja. Tuosta painajaisesta ei helposti toivuta. Tervetuloa elämäkerturi, nyrkkisankari, kirjan kirjoittaja Jarkko Stenius. Kiitos, kiitos. Mä teen yhden ainoan juonipaljastuksen, koska moni on sen jo varmaan niin kuin arvannut, että sä oot hyvin monella tapaa muuttunut mies. Onko jälkeenpäin ajatellen niin, että tämmöistä kovuuden hakemista, mitä sun elämä on pitkälle ollut, niin sitä ei kannattaisi ihan mihin hintaan tahansa tehdä? No ei todellakaan. Että kovuus on ihan sellainen illuusio. Että kuka vaan, se on vaan luuloita. Luullaan, että ollaan kovia, mutta kaikki tässä on pehmeitä. Ja nyt kun sä oot sen pehmeyden uskaltanut tunnustaa, niin itse asiassa sä oot omissa silmissäskin paljon kovempi kuin ennen. No tavallaan ainakin vahvempi. No toi kirja on harvinaisen rehellinen, se täytyy sanoa, siis vereslihalle asti. Mikä sut sai kirjoittaa semmoisen kirjan, jossa avaat koko jutun säälimättä oikeastaan yhtään itseäsi? Se on aika hurjaa tarina. On se silleen, mutta mä tein sen ihan lyhyesti sanottuna auttaakseni muita ihmisiä. Että on tarkoitus tuottaa niin pysäyttävä tarina, että se saisi moniin sellaisia kaltaisiani pysähtymään. Onko mitään, mitä sä olisit sensuroinut? On siitä jotain sensuroitukin kyllä. Mutta siitä huolimatta siinä on koko lailla niin kuin lähestulkoon koko totuus. Joo, kyllä. No sä oot hyvin nuoresta pitäen ottanut ja antanut kovia iskuja, potkuja kehän ulkopuolellakin. Yleensä silloin tuloksena on verinä tohjoksi hakattu mies, sinä tai joku muu. Mikä alun perin veti siihen maailmaan? No se oli sitä kovuuden tavoittelua ja sellaista, että mä halusin välttää sen, että mulla ei olisi ikinä heikko olo ja mä en olisi ikinä surullinen. Toi oli mulle sellainen alusta, missä mä pystyin mukamassa seisomaan vahvasti. Et siinä mua ei mukamassa pystynyt voittamaan eikä kukistamaan. Kun mä en koskaan antanut periksi, niin tällaista. Ootko sä pystynyt sitä analysoimaan, että mikä siihen johti? No sellaista tunnepakoahan se on ollut. Mutta sitten on monta kertaa on tullut turpaan pahasti, vastapuolellekin on käynyt huonosti, mutta muutama vuosi sitten homma muuttui, mutta ennen sitä, koskaan se turpaan saaminen tai antaminen, se ei pysäyttänyt? Ei, kun sehän antoi täyttymyksen. Se antoi tyydytystä. Mutta sä oot huipputasolla tainyrkkeilyä harrastanut ja jos lähtee sieltä niin kuin varhaisemmasta menneisyydestä, niin koulu- ja varusmiespalveluksen jälkeen etsit ensin ratkaisuja muukalaislegioonasta. Niitä ei löytynyt sieltä. Mikä veti sinne tainyrkkeilyyn, mikä on siis huipputasolla suorastaan hengenvaarallista? Joo, siis mä hain vaan sellaista äärimmäisintä kovinta kamppailulajia ja tainyrkkeily oli siihen aikaan sellainen kaikista kovin laji. Minkälaiset kokemukset siellä on jäänyt kohokohtina mieleen? No kyllä ne kaikkein kovimmat ja raivopäisimmät ottelut ja ehkä niin kovimmat turpakeikat ja niin kuin parhaana kokemuksena loppujen lopuksi mieleen. Se vääristyi niiltä, kun se kuulostaakin, niin kyllä se oli kuitenkin niin voimakkaita kokemuksia. Joo. Et kun otti turpaa niin kovasti ja silti pystyi seisomaan vaikka loppuun asti. Niin. Jarkko, mistä tämä kuva on? Tämä on tuolta Koh Samuilta. Eli Thaimaasta. Joo, Thaimaasta. Joo. Ja se Thaimaa on se sellainen tainyrkkeilyn mekka ja kotimaa. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Kuinka kovaa porukkaa siellä on ottelemassa? On siellä pienemmissä painoluokissa on todella kovia ja teknisiä. Et kun siellä se tainyrkkeily on tavallaan elinehto joillekin ihmisille, toisin kuin Suomessa, jossa on vaan harrastus, niin siellä se on ihan eri lähtökohta. Mutta sitten se jälkikin voi olla tosi hurjaa ja pahan näköistä. No pahimmillaan joo, kyllä. Joskus sulla itselläkin on ollut tunne, kirjasta voi lukea, että tässä ei käy oikein hyvin. Kerro siitä, mitä tapahtui Bangkokissa silloin, kun saavuit hotelliin yltäpäältä veressä. No sehän oli sellainen tapahtuma, mikä se oli kehän ulkopuolella. Tämä kirja on tarkoitus olla aika viihdyttävä pläjäys sinänsä, että ne on sellaisia juttuja, mitkä pitää lukea sieltä kirjasta. Että se alku on viihdyttävä ja sitten lopuksi mä kertaan niitä, mitä nämä kokemukset opetti mulle. Niin tähän voi oikeastaan sanoa vaan, että lukekaa. Monta kertaa kamppailu-urheilussa on suurella yleisöllä semmoinen ajatus, että se on semmoista kasvattavaa, kohottavaa toimintaa, jossa väkivalta jää sinne kehään, mutta
onko tainyrkkeilyssä niin, että näin ei välttämättä ole? No ei, lajia ei voi syyllistää. Sehän on niin, että laji kuin laji, niin sehän on oikeamielinen soturi, niin sehän on ihan täysin ihanteellinen ihminen. Mulla se oli vähän hakusessa aika paljonkin, että ei voi lajia syyttää, että tässä voi syyttää vaan niin kuin omaa ajatusmaailmaa. Jos mennään viime vuosituhannen puolelle, niin onko niin, että tämmöisiä samanlaisia aika kovia kavereita on ollut enemmänkin? Saattaisi olla, mitä kauemmas mennään kamppailulajien historiassa, niin sitä enemmän sitä on käytetty myös tuolla katutilanteessa väärin. Mitä nuo matsit, joita jatkoit sitten aina vuoteen 2010 asti, niin mitä ne on sinulle maksanut? No, kroonisia kipuja ja ehkä jollain tasolla pysyvän vammautumisenkin. Minkälaisista kivuista sä joudut osalliseksi tämmöisessä niin kuin arkielämässä? No, tällaiset ruumiilliset kivut, niin selät ja niskat ja polvet ja olkapäät ja akillesjänteet ja tällaiset, ne on aika loppuun kulutettu. Et silloin kun noita raajoja käytetään aseena ja iskut viedään loppuun asti, niin se jättää jälkensä? Joo, jättää väistämättä jäljet. No, kirjassa kerrot senkin, että pää on ollut myös kovilla. Joutuuko siitä maksamaan kovaa hintaa? Joo, kyllä siitäkin joutuu maksamaan. Eihän se pää, muakin lyötiin, mulla löytyi päähän yli 20 vuotta, niin kyllä sekin tiettyä jälkeä on jättänyt. Tietysti on selvinnytkin jostain, että onneksi ei ole jättänyt pahempia jälkiä, mutta on, kyllä mä oon niin oireita huomaan. Että. Aivan. Mutta niitä pystyy pitämään tavallaan niin kuin, maltillisena hyvillä elintavoilla. Ja. Joo, kyllä se selvästi jarruttaa. Ja sitten, että tiedostaa sen homman, että mistä tässä on kyse, niin sekin jo auttaa siinä selviytymisessä. Mutta kaiken tuon jälkeen niin sä oot elämässä hyvin paljon muuttunut. Miten se on ollut mahdollista? Mistä se lähti liikkeelle? No se lähti liikkeelle 10 vuotta sitten. Että siinä tuli just, kun mulla oli se illuusio siitä kovuudesta, että mä oon kyllä tosi kova jätkä, niin siitä tuli se vastoinkäymisiä, mitkä oli loppujen lopuksi samanlaisia kuin kenellä tahansa pulliaisella. Niin sitten kävi, että mähän niin luhistuin niiden alle. Et siinä piti muuttaa suuntaa siitä kovuudesta, kun tajusin, että en mä mikään kova jätkä olekaan. No, ratkaisevaa on tietysti se, että mitä itse tekee sitten, mutta sä oot myös aktiivisesti hakenut apua. Joo. Minkälaisia polkuja sä oot kulkenut ennen kuin sä oot päässyt tohon pisteeseen, että sä oot niin kuin sinut itses kanssa? No mä oon oleellisin oli sellainen hiljaisuusleiri tuolla Taimaassa. Että se oli siinä, kun mä olin sitä muuttumista harjoitellut 5 vuotta, niin sit mä löysin sattumalta sinne, mikä oli hirvittävä onnenpotku. Siitä hiljaisuusleiristäkin on kuvaus. Kuvaus siellä kirjassa, että se oli todella merkittävä kokemus mulle ja ihan niin kuin liikuttavakin kokemus, että oivaltaa sellaisia asioita, mitkä on normaaleille ihmisille ihan normaaleita, niin mä oivallisin sellaisia niin kuin myötätuntoon liittyviä asioita ja muuta. Joo. Erilaiset häiritsevät tunteet, mitä meillä ihmisillä on, niin nehän on niin kuin ajatuksia korvien välissä. Ja niihin pystyy myöskin reagoimaan ja sulla on ihan erityisiä meditaatio-ohjeita. Kuinka aktiivisesti sä käytät niitä täällä Suomessakin? Kyllä mä meditoin joka päivä. Et heti kun mä jätän sen meditaation väliin, niin se rupeaa näkyy kyllä naamasta ja tuntumaan päässä. Et se on ihan säännöllinen asia, mitä pitää tehdä joka päivä jonkin verran. No samalla kun arvomaailma muuttuu, niin mies muuttuu monella tavalla. Mitkä asiat sulle nykyään on tärkeitä? No enemmänkin niin kuin ihmissuhteet on tällä hetkellä tärkeitä, niin kuin just ystävät ja tällaiset. Et se on niin kuin et kun ennen sitä ajattelin, että pystyy pärjäämään yksinään tässä maailmassa, mutta eihän yksinään ole hyvä olla. Aivan. Opetat kamppailulajeja helsinkiläisellä salilla. Miten suhtaudut semmoisessa tilanteessa, jos oppilaiden joukossa on joku, joka tuntuu suhtautuvan siihen lajiin samalla tavalla kuin sinä aikoinaan? No sellaisella, sellaista ihmistä ei voi niin kuin ruveta opettamaan ja ohjastamaan silleen, että nyt että näin vaan se. Mä yritän enemmänkin keplotella niitä ihmisiä oivaltamaan, että nyt ei olla ihan oikealla jäljellä. Että se oivallus pitää tulla kuitenkin sieltä omasta päästä. Onko tämmöisiä tilanteita oikeasti tullut tässä vastaan? On niitä tullut vastaan kyllä. No, kun tavallaan entisestä salametsästäjästä tulee semmoinen paras riistanvartija, niin tuntuuko, että sun taustalla pystyy tavallaan parhaiten antaa niitä ovelia ohjeita tuohon suuntaan? Joo, kyllä koen näin. Ja just siksi tämä kirjakin on että kun viihdyttävä kirja, niin tällä tavallaan keplottelu huijataan sellaiset huulikaanit lukemaan tällaista kirjaa, jossa sitä oppia tulee siinä sivussa.
Lyhyen tuttavuuden perusteella mä oon saanut sen käsityksen, että sä oot onnellinen mies tällä hetkellä. Pitääkö paikkansa? No kyllä se on se. Joo, kyllä. Et kun on löytynyt nämä kiitollisuus ja myötätuntoa ja tällaiset positiiviset tunteet. Toi on hauska kuulla. Kiitos vierailusta, Jarkko Stenius. Kiitos itsellesi.